Yes. Nyt mä annan sulle ihan vähän. Sitten mä vähän kopeloittiin sitä koiraa. Katsotaan miten onnistuu. No, vähän. Mä näin ne hampaat. Mekin nähtiin. Hyvä. Noin. Sitten ota pannasta kiinni. Otat sen taluttimen irti. Hyvä. Noin. Ota se talutin irti sieltä. Joo. Heität sen vähän kauemmas, ettet sotkeudu siihen. Sitten mä annan sulle täältä tämän patukan. Heitä vähän kauemmas. Sinne. Joo. Mä annan tän patukan sulle. Vedät 2 kertaa maata pitkin. Ja päästät siinä, kun sä vedät, niin päästät koiran irti. Sitten heität mulle. Mä heitän sulle ja heität taas mulle. Ja katsotaan silmiin, niin osuutahan saadaan vähän kopit paremmin kiinni sitten. Ja mielellänsä niin, että kun sä vedät maata pitkin, että se koira ei saisi purra. Se saa saalistaa, mutta se ei saa olla kiinni. Tästä on vähän vaikea heittää sitten sen jälkeen. Odot ihan pieni hetki. Noniin, nyt voit aloittaa. Nyt sä voit kutsua koiraa. Kutsu vaan. Kom. Jaha. Hyvä. Nyt tehdään toinen samalla. Samalla lailla maata. Hyvä. Ja heitä. Kom. Joo, hyvä. Kutsu vaan. Hyvä. Nyt ota koiraa pannasta kiinni. Sitten anna se mulle. Nyt katsotaan, lähtisikö Norttoni mun kanssa leikkimään. Saamme aamuleikkikaveri. Annapas toi ihan varmuudeksi tonne sisälle. Saisin kaveri tästä. Katsotaan se. Kasvu kiinni. Uivataan kädet, että saa kiinni pidettyä. Päästä itään. Päästä itään. Menehän tämä näinkin. Nyt sä voit kutsua koiraa. Nyt sä oot kytkeessä. Kom. Norton. Sitten laita se kiinni taluttimeen. Hyvä. Sitten me siirrymme.